Minä olen Pasin Iita. Minä synnyin, kasvoin ja asuin lähes 100 vuotta Pasin kylässä. Minä olin monis kylän touhuis mukana, myös Tirvan nuorisoseurassa. Nyt seuran täyttäessä 110 vuotta. Ne meinaavat tehdä minusta teatteriesityksen, Tirvan lavan kesäteatteriin. No eihän se esitys pelkästään minusta ole, vaan siinä on paljon hauskoi ja vähemmän hauskoi tapahtumia Tirvalta, minun elinajalta. Mut nyt on elokuun 1. päivä vuonna 1926 ja mie menen naapurin Nestorin kanssa naimisiin. Olemme juuri saaneet seurata jännittävää tapahtumasarjaa Tirvan osuuskaupalla. Ohjelmassa tutkimme, mitä tapahtuu ja miten myyjät toimivat, kun rattijuopoksi tekeytynyt kuljettaja yrittää ostaa polttoainetta. Juoksit soittamaan poliisille. Olisitko todella soittanut? No pakko. Semmoiset ovat periaatteet. No niin. Miten olisit toiminut, ettei kuljettaja olisi päässyt jatkamaan matkaa? No olisin vetänyt turpaa. Tai laittanut käsirautoihin kiinni. Hienoa. Ihailtavan suoraselkäistä toimintaa. Suomen kansa kiittää. Tirvan nuorisoseura esittää Tirvan lavan kesäteatterissa 110-vuotis juhlanäytelmä. Tirvan Iita. Tirvalaisia tarinoita. Lisätietoja esityksestä saat netistä osoitteesta www.tirva.fi tai puhelimitse numerosta 044 34 94 277. Se on jääkylmä totuus.